So I'm on my safety mark. Do you think they'll see us like this? Ah, they'll never see us, right? What do you think he was doing, boss? Tuli palo käteen. Heitä. Is it still cutting out? Oh, hell. Ah, yeah, thanks, Randy. Yep. Thanks, I appreciate it. Mä saan niinku niitä murhaa niitä. Mä halusin ton bossin ja sitten kaveri. Viis, on low. Ove. Purkaa. Nyt. 6 5 4 3 2 1 BAM! What? Oh, soda! Nähä on taas se on. Niin, ootan. Mä en vielä näe. Mitä viikkoa? Andela, I don't know. Mutta nyt on meidän tulee siihen se ei vittu, se aika ei loppunut vielä. Niin yks. Edes. Yks vaan. Garage. Kaks. Toinen oikea, toinen vasen. Toinen oikea. Mulla on vasen. Moni vasen, mikä. No niin, pidä tässä spray. Väärä nappi! Jep. Mä en edes oo pystyä edes itse murra sinä. Sä teet. Tuonne itse murrossa enää. Hyvä asento. Ja Rodi. Rodi, come on! Ton voit pistää siihen sun videos, vittu. Tää on niinku jonkin sortin joogaa. Joo, kyllä. Is he boosted? I know, he's was in warehouse. Roger, Roger. Oh, shit. Nää itseä tota. Joo, nää mä. Toks. Ei jumala.
jättänyt. Hmm.